Moikka! Eli mä teen taas tälle kanavalle videota. Mä teen tämmösen pienen videon. Eli huomenna mä aion ehkä tehdä tälle kanavalle My Dayn. Ja tuolle Susanna Heinola kanavalle. Tilatkaa, katsokaa sitä, tilatkaa tätäkin. Eli huomenna mä teen molemmille. Ehkä sillä lailla, että mä kuvaan sillä kaksi jonkun videon. Ja sit mä kuvaan myös niinku tällä, että milloin mä oon kuvannut sen. Että kun täällä on mun telkkari, mä pistän tän sinne. Sitten kun mä kuvaan tuolla minun pöydälläni sitä toisen kanavan videoa. Sitten tietysti tästä se kuvaa tonne, että milloin mä kuvaan sen. Mutta en ole varma. Epäilen, että tälle kanavalle tulee My Day. Ja tosiaan ulkona on nytten pimeätä. Eli siis on ilta. Mitä mä nyt selitän? Eli kello on ton verran. Eli 24:09. Ajattelin vaan tehdä tällaisen pikaisen tiedotevideon, koska minua ei väsytä, mutta minua särkee päätä. Tai sitten mä teen huomenna yllätysvideon. Ja mä ehkä tiedän mikä se on. No kuitenkin, moikka! Nähdään ensi videossa.